Mä oon Aleksi Seppänen. Mä oon ammattitanssija, osteopaatti ja intohimoinen triatleetti. Beamer tuli mukaan 2011, kun mä loukkaannuin Helsingin kaupungin teatterin musikaalin esityksessä. Esityksen alkunumerossa mä tipuin hypystä vasemmalle jalalle alas ja sitten mun viides jalkapöydän luu murtu. Totta kai mä itse säikähdin, että toivunko mä tästä kuinka nopeasti vai liekkö ollenkaan. Sitten löytyi Beamer tosiaan. Mä aloin käyttää sitä päivittäin erittäin intensiivisesti ja nimenomaan sitä spotti- ja pädihoitoa sinne murtumakohtaan. Ja 4 viikon päästä mä olin takaisin lavalla. Mä suosittelen Beameria ilman muuta kaikille aktiiviliikkujille ja urheilijoille. Heidän ilman muuta kannattaisi tosiaan kokeilla tätä. Mutta totta kai tätä voi käyttää ihan kuka tahansa. Esimerkiksi mun osteopatia-asiakkaille voisi olla tosi paljon hyötyä siitä, että heillä olisi päivittäin käytössä tämä laite.